Joo. Vaatikikö siinä? Mä ollaan tässä S-Marketin parkkipaikalla. Kun tiedettä, niin javut kyy. Tulee Tevolik. Vai te olette aikaa. Tämä oli hyvä biisi. Minkä takia lopetit? Ei kun se meni vahingossa. Niin. No niin. Niin. Joo. Oi, pura tubiis, mulle sörm silma. Tubiis. Mistä tähän tubiis? Biis vaan. Ei Aa, ole biis minkin vaan. tubiis. Tää on yhdellä. Ollaan yhdellä. You talking to me? See you no. You talking to me? Talking to you no. I look at you! Look at you! Look at you! Look at you! I see you. Oh, I see you! Se oli muu ja mögi. Kus see asi oli? Seal see lasten multikas, mis see oli see? Lõvikuningas va? Ei! Kui see elevant oli jääaeg. Ma ei vaata üks multikas. Vaata mul need pisikesed. Vana aega no, ma ei vaata. Ära aja. Ma kaardinad, meeletu kaardinad sinne. Pane kurat hingad jalga, kurat paljaste jalgadega. Mõtled, lätug jalgad No siin on hingad on üks ihanasti. Ei näe, kui mul tukkaa vaan varmaan. Kurat, saapad jalg varastatud juba. Kato, polku perälle 3 on päällä, voi Nee. perkele. Kypärät. Kreekas oli samamoodi kui rolleriga 3-4 tükki oli peal no. Oli ja 4 matsi oli. Seal ei, oi jah, see oligi tühi. Aga seal ei ole seadusi, seal oli seadusi, aga Kreekas on mingid seadused meil on. Tytön poikakaverin musiikki. Ja sitten tiedätkö mikä, Siis sit kun tulee sähkömies. Pitää kysyä mikä se on. Sillä on Ihan semmonen älyttömän hyvä. Niin. Retel, On tosi sähkömies, paljat jalat. Ja, Papu, Läheb liikenteen tai tee yli. Sitten virittää ne saatana tikkaat. Ei muuta kuin kiipeä vaan ylös. Käy jalan kuule, kautsi sinä ne sähköt. Viimeinen oli aika hyvä. Tämä on edelleen sitä samaa kappaletta. Siis mikä sen Rameses? Visiono relikuisiti. Okei. Se on katkesvälillä tuossa vahingossa. Ei oo väli. Jos jotakin antaa tuonne. Ihanalta kätenpaksunen saatana jo. Ei herra isä Maria. Se ihan tollasta. Crazy meininkiä siellä. Joku pitää ajella takun kotiin. Alauta. Nyt on hyvä. Nyt on ihan. Kato, mä en puhu mitään. Siinä on kurkkina. No on se aika koukkuja. No joo. Kuuleka paa? Kaikki on matkassa. Ei ole mun mitään, mulla on kurkia. Tiedätkö, kun me käisimme kaupan baarissa, mulla oli ne prankat kautta. Kuinka helvetti tää on hyvää musiikkia. Laita vähän kovemmalle käyttä. Ei. Tähän nyt rupee taas. Se paissi tulee ainoa takapuolella. Ei. Se ettei ole üldse kuulda. Monika voi olla tasapaino. Sekin neitsyt. Kyllä tee 2 neitsyttiä molemmat. Ravastat tätä neitsyä. Mikä ei oo saanut? Ei oo saanut. Laili! Ei oo saanut. Laili, sinä olet siellä rajalla. Sä ei ole välis neitsi. Mä oon leijona ja neitsi. Ja täpset, minä olen sama muuten kaalut ja neitsi. Ei ole mitään, on olemassa semmoista rajaa. On. Ei ole. On. Lähme vaatame kalendrit, mä kohe ütlen sulle, et ei ole. Ma olin ka varem nagu oma... Molemmat tähtkujuvad annavad mõjutada. Ei no, Annavad.
aga kalender lõpeb ära see, kas sa oled kes või kes. Tooma Leijona. Vaata too päev. 21. algab. Siin paar päeva tagasi ma tulin töölt. Ebanaeris, et sa täna räjähtad või no tähendab eesti keeles, et no. Ei läinud palju mööda, kui Mait oli ka seal ja sõime hommikul, sõime kohvi ja see mugu bla ja ma panin, oligi korras, ma panin ja ma ütlesin, horoskoop täna ütles ka, et sa paned paugu. Ja, just oli. Nii. Ja mina ei teadnud seda enne. Jälgi, see õhku siis tunned, pool õhtut tunned kogu aeg, et kummikud on jalas, kõnnid kodus ja raputad jalgu, kurat ei ole ju kummikud ja. Aga ikka jalg võtsib ära. Niisama käib üli püsti. Läheb issa alla. Mina käin poes. Tean ma pakun välja, mis ta teeb praegu. Ta läheb sinna automaadi juurde, iga pudeli, mis ära joob, siis paneb ka pudelisse raha tagasi. Ühesõnaga, et nii palju kui ära joob, paneb taskusse, ülejäänud võtab kodu kaasa, siis vaatab, et palju ta arvates sõidab. Rahvast koguneb meeletult, me peaks hakkama. Me peaks hakkama minema. Me ei saa muidu sinna lavale. Mikä tuossa tapahtuu? Nyt on semmonen luova tauko. Pitää malttaa. Ei, otas tässä nyt meni väärin. Mä en tykkää tästä. Tuleeko jotain hyvää? Mitä se filmi, kun sä kunnakin näit? Nyt tulee erikoisen hyvä. Oliko se Tuleeko? kolors vai kolors? Laita jotain hyvää. No, Onko sulla se vesippu? Aika tuolla. Mama ei juuri. Just. Mä olis kyllä terve purkiin, kun siellä takamattiin. Tää on aika painava. Tuuli nousee. Kuule äkkiä, teeks homme rannasauna vaikka? Grillit ja... Kato, tuosta tulee paljon parempaa musiikkia. tässä on tämmönen supautuvaihe on välillä. Tää on live. Tää on live-musiikkia. Nyt sä Tämän hyvä. Kovemmalle, kovemmalle. Tissit heiluvat, tissit heiluvat, tissit heiluvat! Ne heiluu joka tapauksessa. Ei niitä vaan voi mitään. Ne vaan heiluvat. Ne vaan heiluvat. Se on tissi. Taktiin, mukka, taktiin, mukka, taktiin, mukka. No niin, jos toisesta tulee on hyvä. Jos minusta tulee ei oo hyvä. Voi perkele. Eikö mä sanoin vaan, että ihan... Siis mä en ymmärrä minkä takia tämä ei toimi. Aha, toi. meillä on musta. Kuule, pane kovemmaksi siis nyt näytön, mikä vasta musiikki on. Mitä sanoit? Pane kovemmaksi. Tuohon tölkkien. Siis tiedätkö mitä on erilaisia puita hampassa tuonne. Mistä ne on? Kato, mulla on kohta leima hävinnyt. Ei kun mulla vielä on. Se käsi pitää olla ilmassa noin. Mitenkö se häviää, kun sitä oikeesti hienoa? Kato kun sä taskussa vähän vasta... Audi A4 lõhutakse nii jube. Niigi on juba kuradi ja selle teibiga korjatud teda. Ilmastoidu teibilla on korjatud kogu puutkuri. Mä ainakin haluan pissalla. No ei me mennä pusikkaan, mä haluan pissalla. Siis tästä ei tule enää musiikki vaan. Ja paperi. Vähän toisella lailla ei eihän tässä sen kummempina. Niin. Jospa vaan hyvä, että Maitti kuullut sitä tarinaa. Mutta mä ajattelin, että jos sille ei olisi, Sinun ajatukset kaikki on minun päässä. Ei ole jotain sen kummempia. Laita salkku. En mä laita sitä. Laita. Mitä? Ei voi vaan.
kulkee missä tahtoo. Niin voit ottaa, ei voi silloin Mä päättää en saa polkuja, vaan joudun valvomaan ja matka seuramaan. Mä nähdään valvehunta saa. Rupeatteko rokkaamaan? Mä voisin muuten laulaa sellaisen laulun ihan tästä pianosäästyksellä. Se on rockia. Kyllä, Dafikin voisi soittaa, se menee A-duurista rockia. Mä oon nimittäin joskus vuonna 1988 tehty sellainen kappale kuin Siiliäivä Rock. Tiedättekö, että semmoinen tehty? Tiesittekö? Se on A-duurista, eikä A-duurista rockia. Kun taas aamulla herätessä oli muissani mulla yksi ajatus vain, se oli Siiliäivä Rock. Se oli Siiliäivä Rock. Ja ne huoletti lähtee ja hiivaatti, sitten tahdaan takaisin sitten. Siiliäivä Rock, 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 Siiliäivä Rock. Siiliäivä Rock, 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 Siiliäivä Rock. Siiliäivä Rock, Siiliäivä Rock, Siiliäivä Rock. Pari semmoista reipasta rallia tähän loppuun, niin on kivampi ajaa Suonenjoella tolppaan sitten. Olkaa, ole hyvä Mikko. Taas lapset pihalla nää. Ikkunas alla leikkivän leikkejä. Taas siihen paikalle ikkunan jää. Siihen ikkunan jää. Lennät vuosien taa. Ne muistot päivittäin sit valtaansa saa. Ne joutsen laulun etsii taas laulajaa. Etsii taas laulajaa. Tiesittekö te, että tämän laulun tekijä asuu nykyään Kuopiossa? Kyllä. Me voitais tätä loppua kohden ruveta laulaa nieluja, että jos hän ei saa tulemaan keikalle, niin hän kuulee sinne kotona, että täällä sitä Siilijärvellä lauletaan hänen tekemää laulua. Suro huntu sinä, se 5 vuotta sitten sai hengittää. Sut joutsen laulu silloin sai itkemään, sut sai itkemään. Tahtoisit olla niin kuin silloinkin, kun peikyt huntuun valkoiseen. Se jäänyt on jo ajan jalkoihin, niin kuin sinäkin.
miehet kantabaareissa. Nuoruuden lähteestä kai haaveilee, ja tuskalainen ai miten vaan. Taas hetken lähempänä kuolemaan, ei haihdu tuska milloinkaan. Tuo tuska laulun tämän kirjoittaa, tuo tuska kiinni saa. Kenet vaan! Tuo tuska kiinni saa, kenet vain haluaa. Koskaan kysy saapuessaan lupaa katkeruus. Ja syyn että erottaa voi pienimuisuus. Kun lapsi pitkän päivän jälkeen syihin nukahtaa. Tai pyytää kotiin palaamaan. Niin pienen hengen rakkaus on lumivalkoinen. On puhdas niin kuin hanki helmikuisten aamuihin. Voi tuntua joskus kauemmin, sellaista kestää pois. Vaan illan tulen katoa, tuntuu aina pois. Pienen hengen rakkaus on lumivalkoinen. On puhdas niin kuin hanki helmikuisten aamuihin. Tuntua joskus kauemmin, sellaista kestää pois. Avaa kamera! Illan tulen katoa. Aamu astui ikkunasta sisään huoneeseen. Valvottua taittoi vielä viestin kirjeeseen. Akku ei vieläkään. Voi vittu, akku on hyvästi. Saat myös kuvata vähän. Sopiva. Aika Niin. hyvä on kyllä kieltämättä. Tulla hyvä näköala. Olisi mä vanhoinen